tulee pärinöihin. Puksu, ota tänne. On mä voin ottaa senkin tai... Mulla olisi yhtään motia liikuttaa tänään olioa. Laitetaan se sitten musa. Joo, ainakin johonkin kohti. Tai ainakin mykisät meidän... Siis mykisät äänen, koska Lapasen, eiku lavasin. Ei se varmaan mitään vaarallista ole. Kenen huopa? Se oli ihan sairaan nopea. Sairaan nopea. Älä. Sitten on vielä toi 8. Sitten. Nyt Poni, älä pure. Ai, mä sattuu haavaan. Oisi. Sä oot hyvä harjoittaa karvojen puhdistus, niin tästä lähtee. RN-vesi on. Maistakaa. Elämä muuttuu. Ai. Nyt mä annan, tuletteko sun? Hei hei. Moikka. Moro. Ai katso, tää on teille. Oikeesti on vielä loistava niinku tää. Onnellisia sun puolesta. Mitä sä sanoit? Että mä ois ottanut vertaataan tuohon haavaan. Okei, joo. Ei siinä. Niin helpottuu. Noniin. Ota, voit kuvata. Jos just joku puri jonkun veritahran siihen. Sä oot ihan noissa paarmoissa.